Silloin kun on niin kuin tilanne, että pitää istua ja tehdä ja puurtaa, silloin mä istun siinä, mutta sitten kyllä se ilo tulee sit siitä, että sitten mä hyppään siitä työpisteeltä pois ja lähden niin kuin liikkumaan sinne käytäville ja sitten pääsee niin kuin kohtaamaan porukoita ja juttelee käytäväkeskustelu, kahvittelukeskustelu ja niiden kautta sitten aina kuitenkin ne kääntyy vähän työasioihin sitten jossain vaiheessa ja sieltä alkaa ehkä sitten aina tulee sellaisia asioita nousee esiin, mitä voidaan ratkoa sitten siinä kahvittelunkin keskellä. Ehkä ne tulee tuolta vielä siitä aiemmasta roolista projektipäällikköhommista, että projektitoimistossa, niin siellä on aina ollut ihan mahtava tämmöinen niin kuin yhteishenki.